Tervetuloa takaisin Amnesian pelaamiseen. Mulla on nyt seurana mun sisko täällä. Sano jotain. Moi. Ja viime kerran jäätiin siihen, kun tuolta tuli se helvetin... Tai se ei täältä ovesta tullut, vaan se tuli mun taakse tähän ja tuli se monsteri ja sanoi, että sabra. Ja täällä kuului jo aikaisemmin jonkun toisen monsterin murinaa kanssa, niin pitää mennä vähän varovaisemmin täällä sitten. Tässä kyllä kuuluu tää äänimaailma aika hyvin näissä kuulokkeissa. Mitä? Kuuluu toi äänimaailma hyvin näissä kuulokkeissa. Se on aukeaa nyt se. No aukeaa. Oho. Vittu, miksei ne aukea? Ihan hyvä, että mä tulin auttaa. Joo. It won't budge. Mikä? Old Jones. Toi kirja liikkuu iteksi tossa. Sieltä kuuluu sitä vitun pianon renkutusta taas. Ajatteliko se olisi sellainen monsteri rämpäämässä sitä pianossa? Ei helvetti. Öljyä on aika paljon. Oikohan se tää Säkin vielä? voit soittaa. Ei! Voiko teitäkin soittaa? Ei voi. Äsken ois vaan. Se taisi olla täällä kun... Mitä? Se taisi olla täällä kun tuli ekan... Kun tuli ekan kerran se... Monsteri. Oikee monsteri vastaan. Mikä vittu oikeesti? Rare books. Näkö auki? Onkohan mä käynyt täälläkin? Näyttää Niin tää on se. Mä laitoin tän tuolin tähän eteen. Tähän. Vai jäiköhän mulle sitten? Nyt käytit sen avaimen johonkin oveen. Minkä sä sait siinä edellisessä? Ai niin vittu, tässä pitää katsoa jotain avaimenkin. Meneköhän sitten tohon vaan. Ovet kiinni. Eikö se on viinikellari vai? Niinpä se onkin. Mihinköhän se... Mun mielestä täällä oli yksi semmonen ihan niinku oikee elävä monsteri. Et se ei ollut semmonen mikä häviää tossa. Se näyttää ihan viini. Eikö? The statues were praying, gazing into the dark domed ceiling. Kahvia. Noniin. Ai perkele. Olikohan se viinikellari sitten? Se taisi olla tuolla... Tää on se paikka mitä mä inhoan ihan sikana. Joo. Tää on tää tosi kiva paikka. Tää oli tää toi paikka. Se taisi olla täällä sitten se viinikellari tuo vasemmalla. Joo. Tää viinikellari. Ei. Onkohan mulla... Mä en tiedä, pitäisikö mun nopeuttaa vähän tätä hiiren toimintaa. Vittu, et kädet. The stone slab looked like a safety measure. It wasn't meant to be moved ever again. Se on aika hassua, että se ei näy tossa tallennuksessa nää latausikkunat ollenkaan.
Tai vasta sitten kun se on ladannut sen. Se on nopea teksti, mikä vilahtaa vaan sen. Mitäs tää nyt pätkii tällä? 10 freimia vaan sekunnissa. Joo. Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. Mitäs tossa? Fuck. Se on... Coopride. On tuolla takana yhtään mitään. Sale. Näin mä tiedän siitä. Ihan se. Mut täällähän se olikin, kun oli noita... Alko se... Ilmesty se... Joo. Oi! Mitäs tossa on? Ii! Vitun tynnyri. Joo. Soihtukin sama. Tinderboxia. Otan vähän kynttilävaloa tänne, niin jos tää sais vähän järkeä takaisin. This barrel contains no oil. No. Joo. Liiku pois. Kiva kun kuuluu noita askelääniä tuolta. Tässä on tosi kiva tää äänimaailma. No kiva. Ja kun se kuulostaa just siitä, kun se niinku seuraa sitä ääntä, Joo. niin se tulee just tosta yläpuolella. Joo. Ja sillä on avaimet. Joo. Roll. It's cold. It's so cold. Joo. Tää... Hello! Ei vi. Sitten kun täytyy kuitenkin pitää... Täytyy kuitenkin pitää tuota valoa päällä, että tää ei seko. Niin. Ja sitten haluais kuitenkin pitää sitä sammuksissa, ettei kukaan näe. Ettei ne örkit näe sitä. Niin. What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. Joo. My God, Wilhelm, do something! Se on vähän porukka poksahdeluja. Not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Aleksanteri on pala paskaa. Alexander, you piece Kannattaa of shit. suomentaa. Nämä on suorat suomennokset kaikki niinku. Niin. Nehän on niitä niinku oikeita suomennoksia. Joo, kyllä. Niinku kaveri laittoi jonkun kuvan yhden elokuvan suomennoksista. Niin, siinä oli joku tyyppi naamari päässä ja sitten se varmaan niinku sanoi alun perin jotain, että are you fucking with me tai tommosta noin. Niin sitten se oli suomennettu, että
rupeatko pilluilemaan? Niinku vittu niin hyvät suomennokset taas. Ei vittu, öljy loppu. Loppuuko sun öljy? Joo, mut mulla on täällä lisää, mut mä en uskaltanut. Mä en tossa uskaltanut lisätä sitä. No niin. To the faith that awaits us. Mitäs kohtalo odottaa? Kohti kohtaloa, joka odottaa meitä. Ei sitä sinne. Vittu. If an enemy is... Kiva teksti. Tai siis. Joo. Vitun kiva. Joo. Ollaanko me jo kerätty kaikki noin? Ei saatana! Mene pois! Mene sinne nurkkaan! Mene pois! Okei. Se lähti onnekin. Saleseinässä. Sieltä tippuu ruumiosia tai jotain kiviä. Älä nyt sinnekaan. Mitä tätä nyt taas sekoilet? Sytytä niitä. Mutta kun en mä viiti. Siellä on se monsteri tuolla. Tää kyllä flippaa taas ihan täysin. No niin, sitä. Piste. Pitäisikö sun seistä vähän aikaa siellä? Ei, kun siinä pitää... No niin. Tai lukikin siinä jossain, että et pitää edetä ja olla valosassa, niin sitten tää kerää järkeen sit takas. Tossa on viimeinen. Tossa. Kato nyt, kun nyt tää saatais järkeä takaisin. Vittu mä sanon. Äkkiä pois täältä. Juokse. Onks toi ovi? After enduring 3 days in Algiers, a sailboat was finally arranged to take him across the Mediterranean Sea to Gibraltar. SS Hortensia headed for London. Joo. Gibraltar. Juokse. Joo. Ai! Tekää sitten. Ei kun niin se Labradoodle oli täällä sitten. Ton. Laboratorio. Joo. He sat down by the Gusbach wall, gasping for air. Sweat poured from his forehead and onto the sand-filled ground. Joo. Koko ajan laitan kuulokkeita kovemmalle, et kuulee paremmin noi äänet. Säikähtää sitten paremmin. Tuu noita sihinöitä. On pakko laittaa näitä tähän eteen. En mä kyllä tiedä, onks noista mitään hyötyä. No ei varmaan oo mitään hyötyä, jos se tulee. Ja sitten... Sit käännät sitä. Pitää vielä laittaa Ai niin. toi noin ja... Toi noin ja... Sitten... You need to turn... Joo. Hassu, että näitä pitää pyörittää kiinni päin, että ne aukeaa. Oho. Fuck yeah. Bottle of acid. Katas. Mitäs? Tuo. Ei. Tossa.
Ei oo tuolla. Mementos. Stairs have collapsed. Find a way to climb back up. Joo. Etsitään tapa, jolla kiivetään takaisin ylös. Tosta. Joo. Kyllä mä osaan kääntää näitä. Vittu nää on hervottoman kokoisia torakoita. Vittu. Jalas tosta. Älä vittu. Kokeillaan noit tosta sitten. Kylläpäs nyt on tehty vaikeeksi. Tää on tosta tommonenkin sitten mukaan. Jos tää vaan pysyy pystyssä tossa. Joo. Joo. Nonni. Sitten voi mennä sinne. It became impossible to avoid. Commotion in the streets begged for his attention. As he opened the shutters, the French soldiers opened fire on the two young men fighting back. Their voices were loud. Nyt täällä taas... Ai! Au. Tonne ei näköjään tarvii enää mennä. Nää näitä ruusunlehtiä. Joo. Siellä taas murisee joku. Nyt voi ilmeisesti sitten tän käyttää tähän. Nonni. Ja jatketaan matkaa. Refinery. Kuulostaa tosi hyvältä. The cloth smelled of dessert and damp musk. The pieces lay scrambled on top. Too many of them, he thought. Or perhaps too few. Kahvia. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Kuulostaa tosi lupaavalta. Joo. Sillä jos tää muistelee, että täällä voi niinku... Niin. kulkee lamppu kädessä ihan hyvin. Hyviä nää tekstit täällä. Ja tää oli tää toinen, mitä mä inhosin kanssa. Joo. Joo. Eikö se nyt tänne tuu sitten? Ei varmaan. Tossa ei oo mitään. Toikin on ilmeisesti tyhjä. Mitä? En mä tiedä, sulje se ovi tai jotain. Jos mä menen sinne sisään ja suljen se oven. Uskaltaako täällä edes poimia mitään, kun... Niin, että joku käynnistyy joku. Niin. Mä laitan tynnyrit eteen. Hyvä, että se aukeaa tänne päin. Kuitenkin mulla tulee kiire juosta tonne suuntaan ja niin. sitten on vitun tynnyreitä edessä. Huhhuh. Laudan äänellä. Laudan. Ai! Kiinni.
22nd of June, 1813. I found my... Joo. Aika rohkea lähestyminen siihen oveen. It's blocked from the other side. Katsotaan mitä se kirjoitti ylös. Find a way to the other side. Find another way. No shit! Joo. Mikäs tää sitten menee? Se meni Takas tonne tää takaisin. tynnyri helvettiin. Barrel hell. Tää on taas tänne mukavan näköinen huone. Eli mun pitää ilmeisesti nyt taas vaan niinku päästä sinne. Päästä sinne oven toiselle puolelle. Nyi! Voi per... Älä nyt sekoo. Olikohan se nyt niin, että se oli jossain täällä... Siis mä oon ihan varma, että kun sä meet jonnekin nurkkaan, niin... jotain Mä en uskalla nostaa lappua tosta. Se onkohan me nyt menossa sitten väärään suuntaan vai miksi tää nyt flippaa taas näin vitusti? Mistä me tultiin täältä, eiks tultu? Joo, koska täällä on nää isot tynnyrit, mitkä Joo. on... Kierretään nyt taas uudestaan läpi nää huoneet. Tulee mitään... Vittu kun... Heti jos ei pääse niinku suoraan eteenpäin, niin tää alkaa sekoilemaan. Joo. Ovet kiinni. Tää oli tää ovi. Joo. Joo. Olikohan sitten... No... Ei askelia nyt. Ei. Siellä oli se... Vittu. Loppu öljy ja kaikki. Oh. Täällä on valossa. Oh. Ei. Olikohan mulla? Mulla on öljyä. Vittu mikä paikka. Yes. Sinne jäikin vielä. Joo. Tää nyt vois lopettaa tää helvetin. Sekoamisen. Niin. Mä nyt on kuitenkin päässyt eteenpäin tässä näin. Tossa oli joku puutikku tossa. Huomasin. Hyps. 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 No ne. Toi. Pois. Mitäköhän... Se on noin vitun tynnyrit se ove edessä. Okei. Juokse sinne, juokse sinne. Jee! Tästä on... Yes! He crashed through the surface. The dark Atlantic waters smothered him as he struggled to make sense of the situation. Okei. Ei perse! Ah! Vittu! Vittu! Water monster! Mä vihaan sitä, kun sit sä et tiedä, et missä se on. Niin. Tai et se liikkuu vasta, kun sä liikut. Shit and get out. Ei perse. Olikohan tuolla... Blää, joo, sullekin vaan.
Mitä jos mä houkuttelen sen tästä tänne päin? Hyppäsi! Nyt sitten tosta tonne. Oho. Tosta tonne. Oho. Se sinne äkkiä. Mene. Yes. Ei. Voi ylös. No niin. Ja tää kohta taisi olla sillä, että tätä vipua tartti vetää ja sitten hirveellä kiireellä sinne toiseen päähän. Niin no, joo. Sinne oikealle. Joo. No. En mä muista oikealle tää vasemmalle. Noniin. Haista paska. Haista vittu. Tonne. Mennään tänne. En mä tiedä, mä menisin tänne. Mennään tänne. Ai. Mene. Yes! Ei! Täällä on lisää vittua! No mä yritän tässä. Ei! Vitun tynnyrit! Tuohon noin äkkiä mene siihen. Noniin. Dude, se oli ihan Mä en ollu huolestunut ollenkaan. Siinä on käsi. Joo, mä otais yks tommonen. Few cuts and bruises. Head is pounding and hands are shaking. Ei vittu, mun pitää pyörittää Ota se käsi mukaan ja heitä se jonnekin ja... Jos mä heitän eka tonne. Niin, ja sit meet. Ja mä odotan eka, että toi kävelee sinne syömään sitä. Sitten mä otan... Tosta ton. No, pistä vauhtia. No, tonne. Noniin. Mitä vittua? Ei! Hyppää sinne! Ei jumalauta. Tää kuolee taas sen kohta. A medical brace... toi. Siis toi. Barely conscious, joo. The wound is bleeding quite badly. Voi, sulla on vielä no se on hyvä, että on niinku vaikee. Menikö se nyt? Ai nyt se on syömässä tota sitten. Joo. Pystyykään me liikuttaan ton? Vittu mä laitan tän tohon noin. Vai kelluuks tää? Ei vittujen kevyt! Nyt sä kuolet. En. Aika fiksu. Joo. No niin sit vaan juokset. Ylös! Hei! Vittu. No ton mä tiesin jo. Turha vittuilla tässä on. Niin. Se on turha enää harmitella, kun on joku sun housuun. Ai nyt mä oon taas täällä reunassa. No et sä kauhean kauas joutunut. Joo, en onneksi. Nyt. Mene, haista vittu. Ai. Yletän nyt sinne. Aika venyvä ja... On joo. Kyllähän mäkin pystyisin tommoseen. Joo. Ei. Noniin, nyt vitun nopeesti sinne ja tää ovi aukee tänne suuntaan. Joo. Ja sit tosta... Ei! Ei! Avain, sulla on avain. Oliks mulla avain? Ei oo avainta. Ei. Mitä vittu? mä olin ihan varma, että sulla oli avain. Fuck! Se menee pois. Eikö ei mene? Täällä oli joku... Mulla iski sellainen muistikuva, että mun olisi pitänyt poimia jostain... Matkan varrelta tuolta aikaisemmin. Niin. Ja nyt mä oon jo täällä. Fuck. Nimenomaan. No mut jos tän nauhoituksen taas katkaisis tähän näin ja... Tästä saa aika hyvän neljäsosa. Neljännen jakson ja... Sopivasti puolisen tuntia nauhoitettu.
Joo, ensi kerralla taas koitetaan lisää. Moi!